Annikan, jolla oli rättisinikka. Hyvää Tapanin päivä huomenta. Joko saa aloittaa uuden blogimaratonin. Eilisen olin tekemättä videoita, niin kyllä nyt jo pitää päästä tekemään. Mitä mä kuljetan mun Mercedes-Benz GLK 3-litrasen V6 takakontissa eniten? Roskia. Lähin Viljamin kanssa viemään noita roskia ja kyllä muuta jouluna tuli aika paljon enempi, tavallista enempi roskia. Samalla käydään tuossa kaupassa. Mä tilasin ennen joulua Zalandolta paketin ja se tuli siis jo ennen joulua, mutta mä en vaan halunnut sitten hakea sitä, niin mä nyt samalla reissulla haen, koska se lähtee huomenna takaisin. Jos mä en nouda sitä, niin vaan nyt tässä samalla sitten. Monta asiaa samalla reissulla. Reserve fuel level. Alright. Viljami nukkuu tuossa autossa, niin mä käyn ihan nopeasti kipaseen. Kaupassa ei ole nyt ruuhkaa. Ihan tyhjät parkkipaikat. Mulle mysliä, koska en syö juurikaan leipää. Maha ei kestä. Maitoa. Viljamin maitoa. Tää onkin aika vähän täällä. Oho. Ottaa reilusti, niin ei jää ilma. Sitten kassa. Takaisin kotiin päin. Tässä ajellessa on hyvä aika vähän jutustella, niin tässä kohin vuotta on ollut tapana kiittää kuluneesta vuodesta ennen kuin tulee uusi vuosi. Kiitos kuluneesta vuodesta. Kiitos kaikille tilaajille. Kiitos joka ikiselle videoiden katsojalle. Kiitos joka ikisestä kommentista, tykkäyksestä, peukusta, ihan kaikesta. Kiitos ihan tosi paljon. Ilman teitä ei olisi minua. Tai olisin, mutta jos tää tube-kanava. Kattokaas mitä meidän tien varressa on tuossa maitolaiturilla. Siinä on joulumuoria, tonttuja, lahjat ja kaikki. Takaisin kotona. Viljami vaan nukkuu. Et sä haluu vielä herätä. Kyllä mä nyt otan sut täältä autosta. Kato sun pipo väärinpäin. Meille on jäätynyt aika hienot jääpuikot tuohon räystäällä. Täällä mun Zalandon paketissa on 3 paria Adidaksen tukkia ja kalsareita, niin en kiirehtinyt näin kanssa. Ihanaa puuhastella kaikkea. Mä laitan vielä valkopyykkiä koneelliseen. 2 päivää, kun ollut sille aika vähällä tekemisellä, niin minä en siis osaa olla. Mä en kyllä tiedä, miten mä selviän ensi viikosta. Kyllä mä niinku ootan, että tulee jo loppiainen ja arki alkaa taas rullaa. Vielä menee jouluruoka. Aattona ja joulupäivänä lämmitettiin uunissa, mutta tälleen Tapanina niin kelepaa jo mikron kautta. Tää on niin hyvää tää sienisalaatti. Pistän tosta vähän tollastakin naajuurta. Noin! Maa täynnä on hyvä jatkaa isännän villasukkia. Viljami tuolla kohta, se lähtee konttaamaan. Joo, lähet! Mulla oli tuossa eilen aikaa mietiskellä vähän suuntaviivoja ensi vuodelle tässä tube-kanavalla. Ja mitä mä katoin kaiken maailman tilastoja, niin te olette käyttänyt siis ei vain 10 000, vaan yli 100 000 tuntia mun videoiden katsomiseen aikaa. Ja mä arvostan sitä tosi paljon. Siis se on, sillä on semmoinen henkinen arvo ajalla, meidän kaikkien ajalla. Että mä mietin, että miten mä pystyisin enempi antamaan teille muuta kuin viihdettä. Ja sitten mä mietin sitä, että mä ajattelin, että mä olisin tehnyt tuohon joulukalenteriin
pyräykseen, minkä tein joulukuussa, niin jonkun maisteluvideon. Mutta kun mä mietin sitä, niin kuin... Siis se soti mun arvoja vastaan. Se on varmasti hyvää viihdettä, mutta sen sijaan, että mä ostan 7 sorttia suklaata ja syön jokaisesta yhden ja maistan sitä, niin mä ennemmin ostan ihan koko paketin ja lähetän sen vaikka arvonnan kautta sitten jollekin katsojalle. Tai ennemmin mä ostan, jos mä löydän kaupasta jonkun kivan jutun, vaikka uutuustiskiharja, jota on tosi arkista. Mä ennemmin arvon sen teille, kuin että mä veisin oman lapsen kauppaan ja antaisin ostaa, mitä se ikinä haluaa. Koska mä en vaan niin kuin omassa elämässäni arvosta sitä sellaista. Niin arvontoja on miettinyt aika paljonkin ensi vuodelle. Ja se on mahdollista mainostulojen kautta. Että en pyydä keneltäkään mitään. Mutta mitä enempi videot saa näyttöjä, niin se enempi niitä mainostuloja tietysti tulee. Ja se enempi pystyn panostamaan niihin arvontoihin. Mutta mä haluaisin enempi niin kuin tämän mun arjen jakamisen lisäksi niin kuin jotain piristystä lähettää teille tulevan vuoden aikana. On nämä jo juhlapyhät kyllä sellaista hohailua, että tällaista näin. Että mitäköhän niin kuin tekisi? Toin teidät tänne ulos ihastelemaan. Vuoden viimeistä kuuta. No niin, iPhone 15 Pro Max, näytä mihin pystyt pilkkopimeässä. Tulin lopettelemaan samalla tätä videoa. Ja tässä on kyllä ensi vuodelle pohdintaa, että sijoitetaanko me 100 000 tämän paikan remontointiin vai hommataanko me jostain muualta kämppää. Mutta onhan tämä aika maaginen paikka. Jaa, en tiedä. Äitin tekemä pitsiverho tuossa. On se kaunis. Mä nyt toivottelen kuitenkin hyvää Tapanin jatkoa ja kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka! Tosi näppärä syyttää.